No morista. Ollaan täällä UEFin Lapralla ja tänään olisi semmoinen keissi, että meillä on toi maajoukkuesoutaja Naukkarisen Joel tossa ja meillä olisi tämmöinen pieni testi, että katsotaan kolmella erilaisella tekniikkamuutoksella tota vetoa, soutuvetoa ja yritetään löytää semmoinen kaikista energiatehokkain soutuveto. Ja se käytännössä tulee, kun mitataan hengityskaasut, niin se ehkä on se suurin indikaattori sitten sille, kun matka ja aika pysyy samana. Sen lisäksi tuossa, kun kerran ollaan labraolosuhteissa, niin mitataan vähän EMG-lihasaktiivisuus, noita sähkökäyriä, totta kai sykekäyrät, sitten vielä katsotaan laktaatit ja olikohan vielä jotain muutakin sillä. Niin, meillä on niitä kiihtyvyysantureita tosta sitten. Eli meillä on monenlaista dataa, katsotaan sitten vähän miten ne korreloi toisiaan ja käyttäytyy toistensa kanssa, mutta tavallaan se niin kuin optimointi, että mitenkä matkaa taitetaan mahdollisimman vähällä energiaa. No niin Joel, nyt on testaukset testattu, minkälaiset fiilikset jäi tästä setistä? No nälkähän siinä tuli, kun melkein yö myöhään soitettiin. Onneksi oli intros tukeva lounas vielä kahdelle. En tiedä uskoisiko kukaan, jos laittaisi kuvan, että minkä verran söi pastaa ja härkää sinne. Mut, joo, ja korvis kyllä tuntuu, että niitä on piikitetty, ettei oikein. Pipo kyllä aristaa siinä korvien päällä ja mitäs muuta. Tulee siinä ihan miehekäs määrä hyvä vauhti, sitten soutuu, että 6400 metriä. Siinä kävi, ennen kuin lähdettiin testaamaan, niin urheilija itse tajusi siinä, että maskia ei voikaan ottaa tästä pois. Ja siinä ehkä pieni vesihörppy saattoi olla. Mä laskeskelin, että siinä tuli semmonen ehkä 100 minuuttia, jopa yli 100 minuuttia, että oli se maski päässä, mikä nyt ei välttämättä hirveän hyvää fiilis aina ole urheilija lähes 2 tuntia, niin miltä se aina tuntuu? Me on tottunut noihin maskeihin, että alppitelta maski, jos on pidellyt koko päivänkin, niin ehkä toi nyt oli pientä siihen verrattuna, mutta on se ehkä tolle kovan kuormituksen alla niin erilaista. Saatko vielä tiivistää sen, että tässä oli siis 3 erilaista tekniikkaa, niin mitä sä kokeilit, 8 eri settiä, niin mikä tässä nyt oli se iso idea, mitä tässä yritettiin hakea vastauksia tai suuntaa? Tutki sitä, minkälainen vetotyyli olisi kaikkein taloudellisiin ja sitten toisaalta, että minkälainen vastuskerroin, että kuinka paljon kuormaa siinä kannattaa olla sitten, jos intensiteetti pidetään samaan. Joo, ja sitten mä luulen, että sit tavallaan se kakkosversio tästä yritetään toteuttaa vesillä, jos saadaan tästä jotain hyvää suuntaa tai muuta, niin sitten ensi kesänä vähän niin kuin jatkoja nostaa tästä settiä sitten oikeisiin olosuhteisiin. Joo, ja sitten kyllä tuossa niin kuin nyt jo osaa sanoa aika paljon, että ymmärrys lisääntyy kyllä noista 3 eri vetotyylistä ja myös noista 3 eri vastuksista, että jotain ymmärrystä sai nyt jo jokaisesta niistä. All right, ei kassa kuin UEFin Labra jätkille, kiitos. Kiitos.